Päivää. Hei, tämmönen E-tekki, ei kun 50. Siis vuosimalli 9990. Laitettiin tämmönen joskus tämmöiseen Utterniin ja tällä on nyt tässä kesä ajeltu ja hukattu potkureita ja kaikenlaista retkeä ja menty ja muuten on toiminut, mutta kuulemma pätkii vähän 4 tonnin jälkeen, rupee kakoon. Vaihdoimme polttoainesuodattimen korkeapainepuolelle ja sitten havaitsin semmosen ongelman, että mikä kannattaa teidän kaikkien nyt tämmöisen laitteen omistaneiden niin tarkistaa, taikka omistavien. Kampiaksenin asentoanturi. Tietokone kertoi hämähäkki. Herran jestä. On mä niin vanha jo. 400 tunnin kohdalla oli viimeinen vika, siis semmonen mikä tulee ja menee. Ja sit kun rupesin tutkiin sitä, niin vähän häiriösignaalia. Ja vika oli semmonen, että siihen anturin päähän oli kerääntynyt metallia, semmoista pölyä, kun siinä on starttikehä ja se on kuiva, niin siitä starttikehältä oli tullut metallipölyä siihen. Ja se sotki sen anturin toimintaa, kun oli enemmän kierroksia. Nyt se on puhdistettu ja se pitää säätää, siinä on sellainen kierre, mä voin näyttää sen vielä tuossa rantsussa, että mikä ja missä. Niin. Nyt se toimii. Ja sitten näytän yhden trimmiasian näistä isommista koneista, missä on 2 riviä niitä topparitapin paikkoja, niin mä näytän. Tässäkin se oli väärällä rivillä, niin toi kone ei mennyt tarpeeksi sisään ja tää lähti liukkuun, niin kauheen nokka pystyssä, kun kone ei mennyt sisään. Joku teki meille aaltoja. Niin otetaan siitä nyt, ajatellaan tonne rantsuun tän kanssa ja lyödään kärrylle ja tutkitaan, mä näytän ne jutut, niin joo, kyllä se 50 vaan E-tekki on siinä hieno soundi ja kyllä tää hienosti vaan vie venettä, että ei voi mitään. Sitten meille kävi tässä äsken semmonen, pitää sekin kertoa, kamerat ei valitettavasti pyörinyt. Tää yskäs, kun hiljensi, niin kerran katkes niinku, että sähköt meni. Tiu! Kävi kyllä, mutta siis teki sen yskäsyn. Sitten vähän matkaa, niin sammu ihan täydestä lennosta. Ja mikään ei toiminut. Niin akunkenkä löysällä. Muistakaa kiristää ne akunkengät. Oltiin ihan, että jumalauta joudutaan meloon. Haavilla ja muovipussilla.
Tässä se on. Ja piti tääkin näyttää, en tiedä onko näyttänyt. Tämä kuljetustuki. Lasketaan se siihen kuljetustuen varaan nyt, niin näette minkälainen se on. Se on tuo valmiina tommonen. Noin. Tämmönen pitäisi olla kaikissa lakimäärää. Ettei tarvitse niitä koivuhalkoja olla tuo aina saunapuita mukana. Tuohan se tietysti voi rillimakkaran yhden paistaa sillä. Käydään täällä. Otetaan se tuki nyt vielä pois sieltä. Jania piti se toi sokkajuttu, toi rajoitin sokka. Elikkä täällä on tämä sokka, mihinkä toi kone toppaa, kun se trimmataan tonne alas. Niin tää alempi rivi ottaa eri kohtaan kuin toi ylempi rivi. Toi alempi rivi tuottaa tuohon ja toi ylempi rivi tuonne kitaan. Kun sen pistää tonne ylempään perimmäiseen, niin tää menee ihan sisään tää kone. Minä näytän teitille. Niin tässä se oli tuossa alemmassa rivissä, niin se kone toppasi niin kuin suurin piirtein tähän. Nyt toi menee aivan tonne kitaansa asti toi. Ja saa negatiivisen trimmikulman. Noin. Näin se pelaa tämä homma. Otetaan koppa auki ja mä näytän tän anturijutun. Se on hyvä teline tolle. Tällä puolella moottoria sijaitsee tämä kalikka. Ja se on tuossa se anturi. Noitten kahden ruuvin alla on tämä pötkö. Ja niin kuin tästä näitte, niin tässä on kierre. Tässä. Ja täällä on sellaiset urat tuo muovissa. Ja tuossa on reikä, mistä näkee sinne. Ja tuo vauhtipyörässä on niitä kohtia, mistä tämä lukee. Niin siellä oli metallikakkaa tuossa päässä, niin se sai virheellistä tietoa. Ja putsattiin se, avattiin ja sitten tosta se pyöritetään, passataan se. Sille on varmaan joku tuuman osia joku. Mutta silmämääräisesti pistää sen niin lähelle, että se ei ihan osu. Niin pistää vaikka ohuen pahvinpala, ei se ole varmaan liikaa, paperi sinne väliin ja koittaa, jos ei ole rakotulkkia, että se ei vaan osu, niin se on siinä. Ja sitten ruuvit kunnolla kiinni, se on tossa. Näin se pelittää, se aiheuttaa siellä helposti häiriöitä näissä kierrosluvun osalta. Se ei saa kaampiakselin asentotietoa oikein, niin se rupeaa kikkailemaan. Semmonen pikku tipsi siitä, niin. Näin, me pistetään pelit pussiin ja lähdetään uusiin seikkailuihin. Mä lähden ainakin puusavottaa. Vähän semmoista tekemistä tossa nyt. Tuli hieno keli. On hienoja tällainen syksyllä, kun tulee tämmösiä yllätyslämpöisiä päiviä, nämä on mukavia. Koittakaahan nautiskella vielä veneilystä. Moi moi!